Sun pitää olla aina myöhässä. No niin, elikkäs nytten mä oon päättänyt, ketkä tulee tohon kisasarjaan näyttelijöiksi. Ja jos et sä nyt valitettavasti päässyt tähän, niin ei tehdä nyt tässä taas mitään isoa riitaa, kuten viime vuonna. Ja kaikki muutkin kerrat ollaan aina päädytty siihen riitaan. Elikkä siis näistä nytten näyttelijöiksi tulee Iida, Laura, Milla, Roosa, Ella, Vilma, Siiri ja sitten minä olen myös siinä. Jes, vihdoinkin mä pääsin näyttelemään. Ai niin, siis sori Vilma, sä et siis valitettavasti nyt päässyt tähän. Viime vuonna sä olit siinä kesäsarjassa. Mitä? Mut kun eihän se tässä niinku siitä tuli vaan se yksi jakso. No joo, mutta silti. Mä lopetan täällä tallilla käymisen, mä en pääse koskaan mihinkään sarjoihin tai mihinkään.